Lisäämme nyt sivun Moodle-kurssille. Laitetaan muokkaustila päälle. Valitaan aihe. Jos haluamme myöhemmin siirtää sivun aiheesta toiseen, se onnistuu helposti. Lisäämme aktiviteetin. Ja sivun. Punaisella tähdellä merkityt otsikot vaativat jonkun sisällön. Jos haluat, että tämä kuvaus näkyy kurssisivulla, rastita tämä ruutu. Liitä kirjoittamasi teksti tai kopioimasi teksti tähän ruutuun. Voit tietenkin kirjoittaa sen tänne suoraan. Muista toki, että istunto voi mennä vanhaksi ja tässä kirjoitettu teksti voi hävitä. Jos tarvitset lisää työkaluja, paina tästä. Voit lisätä kuvia, videoita ja liitetiedostoja. Voit myös muokata linkkejä. Voin valita koon tästä suoraan. Jos kuva ei näkyisi, voit kirjoittaa tähän tekstin, joka kuvaa tätä kuvaa. Jos et koe sitä tarpeellisena, rastita tämä ruutu. Voit siirtää kuvan raahaamalla. Tallenna ja näytä.